Tunniks Matti täällä taas ja tällä hetkellä ollaan ajamassa Mondeolla viimeistä kertaa valitettavasti. Elikkä kävi niinkin hassu homma, että mä oon kauan suunnitellut, että sitten kun mä tän ST Mondeon joskus myyn, niin mä ostan ST Focuksen tilalle. Ja se nyt kävi sitten vähän nopeampaa kuin mä aluksi suunnittelin. Elikkä kattelin nettiauto yksi päivä, sattui silmään sitten yksi aika helmi ST Focus, missä on aika korkea hinta. Todella korkea hinta niin mun mittapuulla. Laitoin sitten läpällä viestiä, että kiinnostaisiko vaihdos tämmönen Mondeo. Ja sehän sitten heti jäi koukkuun siitä. Ja sitten on kauppoja väännetty ja nyt ollaan sitten matkalla vaihtamaan. Että tää on ulkomaan tuonti Mondeo, niin tässä on paljon enemmän varusteita kuin normaalisti näissä on. Että harvoin tän ikäisessä Fordeissa näin paljon on varusteita, mutta se on aika paljon hauskempi se Focus. Ja tuutte näkemään siitä myöhemmin tällä videolla lisää infoa, mutta nyt on vaan tärkeintä se, että nauttikaa Mondeon punaisista penkeistä ja ihanasta tunnelmasta viimeisen kerran. Nimittäin valitettavasti tämä auto lähtee nyt seuraavalle omistajalle. Ihan pieni hiljainen hetki. No nyt se riittää. Kello ei toimi. Hei, mun Mondeo menee joku... Mitä? Kuka sillä ajaa? Ja millä mä ajan? Hetkinen. Haikko sä piiltimästä lisämittaria tuohon ja... Lähdetään tosta kotio päin, niin... Kokeillaan, miten tää toimii. Tää on tosiaan märkää, että voi vähän ehkä sutkuttaakin. Joten ei ihan vedetä full pulleja. Täällä pääsee erittäin nopeaa kotiin. Ensi metrit. Melu on aika melkoinen. Mutta voi sanoa, että on aika niinku tykky ajaa. Jotenkin tosi hyvä. Hyvän tuntunen on ajaa. Mennään nyt johonkin fiilistelemään. Mä vähän esittelen tätä autoa. Mikä nyt tuli ostettua? Mitä vittua Matti nyt? Väärä Focus. Tää. Ja se! Oho, tuliko pieni? Yes. Tukka hyvin. Mitäs sille tuli ostettua sitten? Mondeomi vaihtoa ja tämmönen tuli tilalle. Ja jos joku nyt ei tiedä mikä tää auto on, niin tää on Ford Focus ST 225. On se virallinen nimi. Ja kakkoskoppainen Focus ST-mallia. Ja näissä on tosiaan Volvon T5 tai sama moottori kuin Volvoissa käytetään, eli Volvoissa on T5 ja tää on 2.5 T, eli tässä on vähän isompi poraus kuin Volvon T5, mutta käytännössä sama tekniikka melkeinpä. Tämmöstä mä oon haaveillut aika kauan ja nyt semmonen tuli ostettua. Aika tyyris näin niinku mun autokatraalle, niin kun vertaa yleensä mitä nää maksaa, niin aika kallis oli, mutta toivotaan nyt, että se on sen arvoinen. Tästä olisi niin paljon kerrottavaa, että mä en oikein ties mistä aloittais, mutta tää on tosiaan vähän... Ei ole ihan perus vakio ST, vaan tätä on vähän ulkonäköä laiteltu. On RS:n puskuria ja RS:n spoileria, RS:n kattoverhoilut, RS:n leditakavalot, kaiken näköistä. Että tää on vähän niinku laitettu enemmän näyttämään RS:ltä, mutta siis periaatteessa tässä ei ole ihan hirveästi eroja RS:ään, jos suoraan puhutaan, että tässä on tehoa enemmän kuin RS:ssä. Elikkä tässä on, mä lunttaan täältä, kun mä en vielä muista näitä speksejä ulkoa, niin tästä on tosiaan penkitetty aikanaan 310 heppaa ja 469 newtonia. Joku 300 heppana joku semmoinen kevyt vuoro. Ja Autotekin Stake 3 softa on tähän laitettu. Puma Speedin S2 välijäärytin, eli kuuleri. Intel kuuleri. Ja Dream Science ilmanotto, eli cold air intake. Se on tuolla etupuskurin sisällä se ilmanputsari. Ei ole sumuvaloa, että jos on sumua, niin mä oon aika vitun kusessa sitten, että... Forgen alumäntäinen bypassi, eli dumppi näin suomen kielellä. Ja putkisto on kokonaan vaihdettu, että siinä ei ole oikeastaan mitään vakiota. Ferritän 3-tuumainen downpipe on laitettu ja kisakatit, tai katti, en tiedä monta niitä on edes kattonut. Ja loppupätkä on sitten KMS Thunderstorm, yeah!
että niinku perälle asti on hormi vaihdettu ja kyllä sen ihan hyvin äänistä kuuleekin, että siellä ei ole ihan perus mehupilli siellä höpisemässä. Ja tota, voi sanoa, että melkein tämmöiseen etuvetoseen niin jopa liikaa tehoa. Ja kyllä se on aika kova vakiopemari, että se vetää ei. Ainakaan kun ei tottunut siihen, mutta hauska peli on. Ja tota, tää on vähän muutenkin laiteltu alustaa. Täällä on tota Cobra madallusjouset löytyy ja Hardrasen vahvistetut tukivarret. En tiedä onko niillä mitään hyötyä, mutta ainakin ne on vahvistetut tukivarret. Ja sisältähän näissä löytyy tosiaan vakiona lisämittareita. Mä oon niiden suuri fani, niin hienoa, että saa tehtaalta asti. Ja siellä on öljyn lämpöä ja ahtopainemittaria ja öljyn painemittaria. Ja tota, täällä on ruksittu tilausvaiheessa, niin Sonin äänentoistosysteemit on aivan hyvä. Ei ainakaan tullut downgradea Mondea, koska on tismalleen sama äänentoisto. Niin Sort Shifteria on laitettu ja en oo aiemmin ikinä elämässäni tämmöisessä autossa istunut, niin pakko sanoa, että nämä penkit on kyllä aivan mahtavat. On sivutukia sitten jos jonkin moista. Ja nämä on tosi pehmeät ja tämmöset niinku on ylipäätään pirun mukava auto. Rekaron penkit löytyy ja vähän tosiaan nuo vanteet otin itselleni Mondeosta, että ne on ne Soleille LXM1-set 19-set, niin tota, niihin on ne uudet kummikin just laitettu, niin halusin ottaa itselle ne. Ja tuota, Edi Pullo tuli mukana täällä autossa. Siitä mä oon hörppinyt. Niin tosiaan 06 vuosimallihan tämä auto on ja 262 tonnia ajettu, että ei nyt vielä ihan mikään paalivalmis auto, että kyllä täällä hetken saa ajella ennen kuin tehdään tästä hajottamisvideo, niin joku mauntunen matot täällä on, en tiedä, joku sellaiset täällä on. Mauno on vähän tunnenut niitä. Mauno! Vitu jami! Vaikka farkkuautosta vaihto pois, niin en nyt silti tilan kanssa tuu ongelmia, että tota, tässäkin on aika hyvin konttistilaa, että kyllä täälläkin mahtuu tavaroita kuskaamaan, vaikka tota, noin penkit kaataa, niin siinä saa aika hyvin kuskattua tavaraa. Konehuoneessa niin voidaan vilikasta sen, ei oikein edustuskunnossa vielä ole, kun sitä ei varmaan vuosiin pesty, mutta täällä on tosiaan tämä Cold Airi putki hässäkkä, ja se on tuolla pyörän kotelon syvällä johonkin se vapaavirtainen suoratin. Eiköhän tästä aika paljon rakenteluvideoita saada tehtyä ehkä, mutta käytännössähän käyttöautohan tämä on, että tosi tämmönen järkevä käyttis. Ei mene yhtään bensaa eikä mitään muutakaan. Vielä kun lohko halkee, niin sitten meillä on kiva. Pimiällä tällä ajanut, täällä on tosiaan paneelikin lyöty, että en tiedä yhtään kuinka hyvä se on, mutta takana tosiaan, niin kuin aiemmin mainittiin, niin RS LED-takavalot. Ottakaa ja katsokaa niitä nyt ihan kunnolla, että näitähän te osamaksumerrumiet sitten saatte aika pitkälti katsoa näitä takavaloja. But it's nothing new.
my lover's honesty. I can push it back down if I have to. If you want me to, 'cause we can't.